Eli meidän aiheena tavoitteena oli kehittyvä kielitaito, taito toimia vuorovaikutuksessa. T7 tukea oppilaan aloitteellisuutta viestinnässä kompensaatiokeinojen käytössä ja merkitysneuvottelujen käymisessä. Ja tavoitteeksi ollaan eroteltu nimenomaan tätä aloitteellisuutta ja kompensaatiokeinoja ollaan selvitetty, mitä ne tarkoittaa ja merkitysneuvottelua avattu hieman enemmän. Aloitteellisuus nimenomaan on oppilaalla sitä, että viestitään tarkoituksenmukaisesti ja suullinen ja kirjallinen kielitaito on hyvin hyödyllistä ja merkityksellistä oppilaille myöskin. Ja aktiivista toimijuutta yritetään sitten tässä saada, saada op, op, oppilaille aktivoitua. Ja luokkakielinä yritetään pitää englantia mahdollisimman paljon, eli siinä ollaan, käytetään hyödyllisesti tätä, tätä kieltä. Ja tosiaan sisältöalueena ollaan mietitty sitä, että oppilaat pystyy seiska luokalta lähtien itsestä kertomaan hyvin paljon, eli aloitetaan ihan tästä omalta luokkatasolta ja sitten mennään vielä ihan paikallistasolta tuonne globaaliin asti ihan ysi luokalle ysiluokalla, eli siinä sitten käsitellään ura- ja kouluasioita suullisesti ja kirjallisesti. No sitten voisi avata vähän sitä kompensaatiokeinojen käsitettä, eli tarkoittaa sitä, että asiat ilmastaan toisin, käytetään kiertoilmaisuja, voidaan piirtää, ö, pyydetään selvennyksiä, elehditään ja ilmehditään. Ja tuota, miten tämä näkyy sitten opetuksessa, niin, niin tuota, ne pitäisi oikeastaan esitellä opettaja johtoisesti niille oppilaille, että he ymmärtävät oikeasti, mistä on kyse. Ja sitten päästään harjoittelemaan niitä. Ja luokalta lähtien niin esimerkiksi pelillisesti voisi niitä käydä läpi niitä kompensaatiokeinoja esimerkiksi alijaksen tyyppisesti, missä pystyy hyödyntämään just selvennyksen pyytämistä tai toisin kertomista ja synonyymejä hakea. Ja sitten mitä pidemmälle mennään, niin yhä enemmän harjoitellaan itsenäisemmin. Ja sitten olisi tavoitteena, että oppilaat tulisi myöskin tietoiseksi siitä, että, että he käyttävät näitä kompensaatiokeinoja. Ja sitten lopulta olisi tarkoituksena, että he hakeutuvat tilanteisiin itsenäisesti ja on aloitteellisia niiden kompensaatiokeinojen käyttämisessä. Ja yksi kompensaatiokeino on tuossa tuota, otsikossakin mainittu merkitysneuvottelu jolla tarkoitetaan viestintätilanteessa käytyä keskustelua, jossa sinne keskustelevat pyrkii saavuttamaan yhteisymmärryksen ilmauksen tai viestin merkityksestä. Yleensä oppilaat käy merkitysneuvotteluja keskenään, mutta myös joskus opettajan kanssa. Ja nämä on usein merkitysneuvottelut käydään ihan huomaamatta, tiedostamatta, että ihan No, Normaalissa keskustelussakin käy, käy ilmi näitä meikyysneuvottelun käyttämistä. Ö, lisäksi niin kun käytännössä ö, sitä voi harjoitella ö, erilaisissa harjoittelutilanteissa, kuten perinteisissä vuoropuoluharjoituksissa, erilaisissa draamaharjoituksissa sekä niin kun, ö, työharjoittelu siis työhaastatteluharjoituksissakin. Ja oppilasta tulisi rohkaista käyttämään näitä erilaisia viestinnän keinoja tietoisesti autenttisissa tilanteissa. Ja tämä autenttisuuden tunnetta toisi se, että näitä kirjallisia ja suullisia tuotoksia jaettaisiin. Ja tämä jakaminen toisi myös merkityksellisyyttä tai merkityksellisyyden tunnetta oppilaille. Ja me jaettiin näitä tavoitteita ja toimintatapoja vähän luokkakohtaisesti sillä tavalla, että seiskaluokalla käsiteltäisiin enemmän tai tehtäisiin tuotoksia enemmän itseen liittyen ja lähipiiriin liittyen. Ja näitä tuotoksia, kirjallisia ja suullisia, voitaisiin jakaa sitten luokassa ja esitellä niitä luokassa. Kahdeksannella luokalla näitä tuotoksia voidaan jakaa jo vaikka koulun tasolla, esimerkiksi koulun blogissa tai luokan blogissa. Yhdeksännellä luokalla sitten, kuten mainittiin jo, niin teemoina on lähinnä koulutus ja työura ja globaalit asiat. Ja autenttista viestintää voitaisiin harjoitella helposti sosiaalisen median avulla, sitten esimerkiksi verkkolehtien kautta. Ja tällaisten tositilanteita jäljittelevän draaman avulla. Esimerkiksi työhaastattelutilanteita voi on helppo harjoitella draaman avulla. Myös kansainväliset projektit tarjoaa autenttista, tai autenttisen viestinnän harjoittelua. Ja tämmöistä kotikansainvälisyyttäkin olisi helppo harjoitella esimerkiksi jalkautumalla instituutioihin. Myös tällaiset komeniusprojektit, kouluvaihdot, on erittäin kätevä tapa ö, harjoitella kansainvälistä autenttista viestintää. Ja tämä olisikin hyvä, että nämä kansainväliset projektit jatkuisi koko yläkoulun ajan, 7-luokalta 9-luokalle, tai miksei sitten jatkuisi koko koulu, Koulun ajan.